toisessa, kun Savotossa kun se oli, niin pääpirtti oli toisaalla tietysti se, missä oli ne työläiset. Ja oli sitten yhtenä yönä tietysti satanut lunta. Ja Jussi sanoi, että kun lähti sitten kävelemään pääpirtille ja minä mennessäni ajattelin, että kun minä kävelin, että jo, nyt kun toinen, joku menee outo tuonne, niin ei kyllä ajattele, että eikä tiedä, että kuka se on tuosta mennyt. Nätillä oli varaa itse laskea itsestään niin, liikkeen. Niin, itsestään joo, niin olikin. Ja sittenhän se kerran sanoi, että hän oli sitten tansseissa ollut ja sitten oli oikein kova sitten polkka ja hän tanssi sitten. Ja hänellä kun oli se jalka, niin se tarttui sen tytön jalkaan, no molemmat hame lensivät koko vauhtia oltiin. Sillä. Niin, monta muuta siellä oli tietysti hauskaa. Niin, ja sitten kun se oli tosiaan, niin kuin mä sanoin, sen lääkärin tykö meni sitten niiden jalkojen tekemään, että jos hän saisi semmoista jonkunlaista sitten apua niihin jalkoihin, että hän lääkäri sanoi, kun hän meni sinne, niin että, ja hän puhui siitä, hän sanoi niin, että jaa, että kampuraa jalka. Mitä? Se on niin, kampura. Mie löi lakkini päähän ja mie sanoi, että vai kampura jalka. Niin. Louvajärven pirtissä oli ollut louvajärveläistä isäntiä ja leiveläistä metsästien kokkoussa. Ne oli jutellut aikansa saaliita ja kaikkia kehumisia. Se oli ollut kesän aika ja ikkuna oli siellä Louvajärven puolella ollut auki. Jussikin sanoi, että näettekö tuon aihkipetäjän tuolla Viensaammersin päässä. Siellä oli valtava petäjä. Hän kun tärräytti haulikolla molemmat piiput tyhjäksi, niin 60 metriä tuli alas ja 2 autokuormaa risua. No ei minusta. Se Jussi oli muuta semmoinen hiljana ja rauhallinen mies. Aina sillä niitä juttuja oli. Rahauma. No, olihan sillä siellä pankissa rahaa, kun se sanoi, että... Kun oli korttilaki ollut... Meni tuota pankki ja sanoi, että... Kun se oli aikaisemmin vienyt sinne... rahaa, mutta niitä ei vielä jouettu laskea. Se meni kysyyn sitten, että joko on laskettu ne nätti Jussin raha, paljonko niitä on? Sanoit siellä ne pankkivirkailijat, että ei niitä ole laskettu, mutta nätillä on enempi, eniten rahaa, ettei sinä sen kummempaa nätti jutteli. Toisella kämpällä oltiin eri talavena, niin no siinä oli sitten, en muista sen toisen miehen nimiä, se oli oikein kova valehtelema ja nätti sitten, se nätti sanoi sitten, että tuo kaveri ei valehtele aina, että, mutta hän jos valehtelee, hän kyllä siteeksi puhuu tottakin. Että. Ja on se yksi juttu tämä, silloin kun oli se Muurolassa se osuuskauppa, niin siihen tuli tuolta Keski-Pohjanmaalta joku uusi pirttikahvila siinä piettiin Muurolassa. Meitä istui miehiä siinä penkillä, kun se oli iso pirtti, se kahvila pirtti. Joku hoksas ruveta kehumaan sitä työrtä, sanoi, että kyllä siinä on nätti työr tullut nyt tähän tarjoilijaksi, tähän pirttikahvilaan. Nätti. Tuumaili sitten, että Iita oli sen nimi. Että Iita ole nätti, Iita on kaunis, minä olen nätti. Sillähän oliko sillä joku sisko, niin siskohan se oli sitten siellä missä oli ne petsamolaiset, mikä se oli se kolmio siinä, kolmiossa tosiaan tuo sihtuna. Ja. Niin, kun se aina sanoo aina meillä, kun se lähtee, että nyt me lähdetään käymään sitruunassa. Sillä ei tule koskaan se, että sihtuuna, se sanoo aina, että sitruuna. Niin, Jussi oli joutunut Lapissa jossakin erämaassa, mihin ei tahtonut saada kätilöitä eikä mitään. Mutta oli siellä kätilöitä ja lääkäreitä ja ne ei saanut uutta tulokasta maailmaan pois sieltä. Niin.
Jussi pani ne syrjään ja sanoi, että antakaapa hän. Ja sanoi sille emänälle, että tuokaa potyyni ja ottakaa sieltä pikkulinnun sulka. Se oli jalka tullut väärästä reiästä. No Jussille annettiin sulka, pikkulinnun sulka, ja se kutitti se, mikä oli sitä väärästä reiästä tullut. No se veti jalkansa pois sieltä ja se oli synnytys ohi. Jussi tuumasi sitten emänille, että parin kolmen päivän päästä, että joko kestäisi ja pöstellä. Emäntä tuohon nauraa ja sanoi jo ajatois kestä. Jussille, kun tuli oikein nälkä ja monta päivää oli syömättä, niin se tuli minun tykökkä. Minä aina järjestin sille kesälläkin ojankaivuja ja semmosia. Ja sitten tuota talvella se tuli aina kaadamaan polttopulkmulla ja teki puiksi. Ja tämä oli paljon Jussin kanssa yksin silläkin lailla. Ja se kerran tulle, se oli syksy ja oikein kova syystuluva tuli. Jussi sanoi, että eikö Reino sinulla ole mitään semmoista heittoverkkua, että lähdetään käymään kalassa ennen saunaa. Minä sanoin, että no, kyllä se semmoinen on, mutta nyt on niin kauhia ullivesi, että minäkin olen kahdesti käynyt vain venettä vetämässä ja panemassa kiinni paremmin, että se on aivan mahdoton tuluva. Niin, mutta kuules Reino, minulla onkin sen erittäin hyvä tuuri. Lähetään käymään. Niin sanoi näille, että no joo, katso siellä tuota saunaa, että tuota, eihän tuolla kauan mene, että mistä en tietää minkälainen tuuri silloin. Ja niin sauvoin sinne Petäjäskoskeen ja sinne alapäähän jonkun kilometrin verta ja tahima siitä ja panimme verkon vettä ja en pitkälti mennytkään, niin se ilmassa siellä ja semmoinen kirkas välähteli vaan, ja että mikähän tämä on. Ja villikon mahdon se nykki siellä ja no mies on sitten lapaan sieltä ja sai näkkiä venhessä, niin se oli samassa irti ja se lähti suuhankona sinne keulanpäin vanhan pohjaa väpättämään ja Jussilla, kun oli haarat leviämään, kun se tuossa veteli, niin se hanka sattui tuohon. Mun, niin Jussi sanoi, älä syö niitä minun munaisia. Niitähän vielä tarvitaankin. Eihän niitä kärsi vielä tällä hiällä syöttää. Jussi oli Savotassa ja sitten kaikkihan tingataan illan kuluessa. Ja ne puhuvat miehet, että kun ne heittää 90 ja yli 90 keijästä. Niin Jussikin lausui siihen mielipiteeseen, että hän 60 vuotta sitten heitti heinäseipästä 60 metriä. No pojat vain siinä vielä, että on siinä sentään iso ero 60 ja 90. Niin Jussilla ei ollut muuta palautietä, niin se sanoi, että ottakaa pojat huomioon, hän oli heinät matkassa. Niin. Tästä on nyt aikaa jo muuan vuosi. Se oli 43 tapahtumia. Olin tuolla Jaatilavarsa Vähävaaran kämpällä. Ja minä olin sen koko talven Nätti Jussin kanssa samassa kämpässä asuttiin. Ja illalla kun kokoonnuttiin, sehän oli aina se syönin aika. Elämän luukulta haettiin ruokaa. Ja no se oli sota-aika ja silloin maitua ei saanut kuin harvon. Niin tuota, sieltä joku Jaatilasta isäntä toi maitu aina silloin tällöin tonkan sinne kämpälle. Ja sitä annettiin siihen aikaan, ne ei ollut mitään lasia, noin 0,5 litran mottia, missä annettiin maitua. Ja Jussi meni kans luukulle ja niiden toinenpi oli, se kokki oli vanhempi, oli Tyynä-niminen ja sitten oli se Iita-niminen kokki, se nuorempi kokki ja se Jussille antoi keiton ja Jussi tahtoi sitten maitua, sitten että anna Iita minullekin motti maitua. Nehän vähän lastas Jussia ja se ei antanutkaan sitten Jussille maitua, niin silloin Jussi vähän niin kuin suhutahti ja sitten kuule Iita. Minä muistan tämän vielä Tuonelan portillakin, minä nykin sinua vitun karvoista, kun et antanut maitua minulle. Mitä ihan sen nyt oli? Ei, mutta kun kaikki sisään. Kaikki sisään. Joo, ei mitään. Lopuun tulos. Niin. No sehän oli semmoinen kaikkitöinen mies, hän kun se tuolla Kairossa oli ja
renkimiehenä. Isännäthän olivat Savotoissa töissä ja sattui semmoinen tapaus, että Jussi olikin emänän päällä vielä, kun kätilö soitettiin, kun se oli pikkusen niin raskaana. Jussi vain, taikka kätilö tuli talloa. Jussi oli ollut siinä hommissaan ja kätilö pyyteli anteeksi, että anteeksi hän taisi tulla väärään taloon. Jussi, ei mitään, mutta lapselta puuttuu räkään huasta vielä repittämänässä. Aina kertoi ne jutut sillä tavalla, että se sitä ei tarvinnutkaan uskoa, että ei kukaan ihminen uskonut. Se totta, ei se sillä tavalla yrittänytkään, että se valehtelisi jotakin. Sehän aina kertoi sen niin, että se oli jo niin mahdoton se, ettei sitä kukaan täydestä ottaa. Ja se kettää yrittänyt sillä tavalla valehdella. Sehän iltakauvet kämpällä, niin sehän kertoi niitä kasvoja. Toiset kuuntelivat. Se ei ollut ollenkaan ryyppymies. Kyllähän se ryyppäsi viinaa, mutta se oli vain tenttu, mikä Jussille kelepäs oikein. Se oli sen parasta juoma. Ei se oikeastaan niin kuin tuommoista kosken korvaa, oliko sitä silloin olemassa. Ei sitä silloin ollut. Silloin, kun minäkin olin nuori mies. Niin oli jo vähän karhua vaan mitään. Niin olihan niitä niitä karhuja kyllä kai, tätäkin oli silloin jo, kun Jussi on elänyt. Joo. Mutta mitä minä muistan Jussista, niin se oli ennen sotia pääasiassa, kun minä olin Jussi sen. Niin silloin minä en muista tämmöistä viinaa, että onko sitä ollut.